3 poimintaa 2024 kirjakorin käännetyistä lasten tietokirjoista. Michael Brightin ja Nick Jonesin Päivästä yöhön kääntökirja keskittyy toiselta puolelta aloittaessa päiväeläimiin. Sisältö on pääosin jaoteltu paikkojen ja teemojen mukaisesti. Mutta mikäli kirjan aloittaisi toiselta puolelta, niin fokuksessa olisi yöeläimet. Ja melko lailla symmetrisesti esitetty jäsennelty sisältö paikkojen ja teemojen perusteella. Operaatio Kuppikakku, miten yksinkertaiset koneet toimivat, Bambi Edlundin kirjassa fokuksessa on siis erilaisten koneiden toimintaperiaatteiden selittäminen. Hän aika paljon hyödyntää sarjakuvamaista kerrontaa. Sitten kirjasta löytyy tosi paljon tietokuvitusta, etenkin kun selitetään erilaisia toimintaperiaatteita. Jytyn. Tämä kirja kertoo minämuodossa tulivuoresta, joka purkautuu. Tämä on eräänlainen hyvin simppeli tarina. Simppeli tarina, jossa kerrotaan vuoren heräämisestä. Ja mitä sitten seuraa. Ja lopussa on hienosti taustamateriaalia tulivuoren elinkaaresta, rakenteesta, tavallisimmista tulivuorista ja lopulta vielä kirjailijan lähteet.